Mä ilmoitut mun partii, John Miks et vaan kikkaa raikuvaa pois, voi helvetti. Joo, en mä jaksa. Hei, kato! Mitä sun mielestä on tapahtunut virhe Fortnite? Mitä? Mitä helvetin? Seuraavassa tapeluksessa... Oota! Mitä nytkö? Mä en voi kääntää! Katso, mitä ilmeisesti? Tämä on virhe sovelluksen. Hei, tämähän näyttää ihan Jonnelta. No et kyllä näytä ihan, et kyllä näytä yhtään Jonnelta. Ei, tää näyttää ihan Jonnelta, ei oota. Tämä näyttää Jonnelta. I'm Batman! Eikö vittu, se oli väärä tunnari. Noni. Eikö Jonne. Eikö Jonne. Ei enää Jonne. Jonne. Mitä? En user license. Mitä? Tää? Hetkone! End user license! Mitä? Itkeksä? Älä Jussi itke, älä itke. I see my battle. Mitä helvetä? Oota, mä en tiedä miten tuo piip. Onks tää nyt se COVID-9? Oho! Oho! Mikä enää se tuo jo? Mitä te oikein saatelet? Me muutaan videopuhelua. Kulla tatti täällä, kulla tatti täällä. Mä pelaan tähän videopeliin. Nääks sä mut? Nääks sä mut? Nään. Mä nyt häiriin, mulla on game. Pitää lähettää Raikovalle greenshotti. Vittu, se on hyvä kuva! Ootko sä ihan kunnossa? Tarkoitin ambulanssi.